vasemmalle. Sitten olet saapunut päämäärään. Kotimaan matkailua Punkaharjulla, joka on Suomen tunnetuin nähtävyys kuulema. Punkaharjun luonnonsuojelualueelle saavuimme juuri. Tämä on koko kaistalle käytetty liikenteen hyväksi. Tässä menee rautatie, tässä menee vanha maantie ja sitten tuolla menee vielä joku tie. Ja tämä maantie on entinen valtatie 14. Mutta nyt tämä on siirretty vähän tämmöiseksi sivutieksi. Nykyään sen numero on 4792. Nyt tuli navigaattorissa ilmoitus, että reitti ei mahdollinen. Täältä löytyykin ihan toimiva juna-asema. Tämä on Punkaharjun vanha asema.